Joo, kiitoksia. Tosiaan ajattelin kertoa aika paljon käytännönläheisemmästä asiasta, kuin asiasta, joka on tätä päivää, mistä me ei päästä eroon. Joku kutsui sitä välttämättömäksi pahaksi. Jätteestä ja jätteen käsittelystä. Saanko mä sen pelimmillä noita käännellä? Joo, hyvä. Jos me ei tehdä mitään, niin jätehän on ympäristön kuormittaja. Siitä me on kuultu tänään paljon ja se on hukattu resurssi. Meitä taisi viime talvena tulla, tai vuosi sitten talvella tulla 7 miljardia ihmistä maailmaan täys. Ja vuonna 2025 meitä on 8 miljardia ja kiinalaisten elintaso kasvaa ja intialaisten elintaso kasvaa ja me muutkin toivotaan, että meidän elintaso kasvaa. Me tiedetään, että näinhän me ei jatketa. Ei meidän ympäristö kestä sitä lisääntyvää kuormitusta, eikä meillä ole niitä resursseja hukattavaksi. Ja tähän kohtaan tulee nyt jätehuolto mukaan. Jätehuolto on se porukka, joka palauttaa muiden hylkäämät resurssit takaisin hyötykäyttöön jo tänä päivänä. Kaikki, mitä ihminen tekee, hän on ennemmin tai myöhemmin lähes kaikki jätettä. Tavaroilla on eri pituisia elinkaaria, eri pituisia käyttöaikoja, toivottavasti mahdollisimman pitkiä, mutta jossakin vaiheessa elinkaari tulee täyteen. Eli jätehuolto palauttaa jätteitä, pilaantuneita maa-aineksia, maa-alueita, pohjavesiä ja teollisuuden sivuvirtoja ja kaikkea muuta hylättyä takaisin hyötykäyttöön. Ja sitä kautta säästää vastaavia neitseellisiä materiaaleja, raaka-aineita, pohjavesialueiden käyttöönottoa, metsiä, pinta-alaa, mihin rakennetaan ja niin edelleen. Ja jos tämä on se yhteiskunnallinen näkökulma, niin meidän asiakkaiden kannalta me autetaan meidän asiakkaita parantamaan niiden materiaalitehokkuutta ja parantamaan niiden energiatehokkuutta. Jätehuollolla on vähän historiasta johtuen semmoinen välttämättömän pahan maine. Mutta se aika on jo aika kaukana takaisinpäin, kun jätehuollon oleellisin ominaisuus oli se, että kuka tyhjentää sen portin pielessä olevan astian. On se sitten omakotitalon portin pielessä tai teollisuuden portin pielessä. Kuka tyhjentää sen halvimmalla? Paljon oleellisempaa nykyään on se, että mitä tapahtuu ennen sitä astiaa, että sitä jätettä ei syntyskään. Taikka jos se on syntynyt, mitä sille tapahtuu, että sitä ei koskaan tarvitse tuoda siihen astiaan? Tai jos se tulee siihen astiaan, mitä sille jätteelle tehdään sen jälkeen, kun se on sitä astiasta johonkin kiikutettu? Se jäte ei ole välttämätön paha. Tämähän Ekokemin liikevaihtokuva on tässä sen takia, että mä kerron, miten täällä toimiala on muuttunut. Ekokemhän on perustettu 30 vuotta sitten käsittelemään ongelmajätteitä, jotka sitten on vaihtanut nimensä vaarallisiksi jätteiksi. Se on 30% meidän liikevaihdosta. Se osa, mikä kasvaa, on ympäristörakentamista, just sitä pilaantuneiden maa-alueiden puhdistamista ja pilaantuneiden maa-aineksien puhdistamista ja pilaantuneiden pohjavesien puhdistamista, ettei tarvitse ottaa neitseellisiä maa-alueita käyttöön. Ja se, mikä kasvaa, on teollisuuden ympäristö- ja jätepalvelut. Ja se on erilaisia lisäarvopalveluita enemmän ja enemmän asiakkaalle. Me ei myydä asiakkaalle hyvää omaatuntoa, me myydään asiakkaalle tuottavuuden paranemista jätteillä ja sivuvirroilla. Tässä kohtaa mun on ammattini takia, Ekokemin takia kerrottava, että muistetaan se, että mehän ei haluta ihan kaiken kiertävä. Meillä on hirveä into, me puhutaan paljon siitä, että miten me saadaan jätteet uudelleen käyttöön, mutta ei me haluta kaikkea uudelleen käyttöön. Ei me haluta, että ne promit siellä muovissa löytyy meidän lasten leluista, eikä me haluta, että ne raskasmetallit löytyy meidän elintarvikkeista, eikä me haluta niitä dioksiinejakaan mistään löytää. Meidän pitää myöskin huolehtia siitä, että ne aineet kierrossa, mitä me ei haluta, että ne pysyy kierrossa, niin otetaan pois sieltä. Suomessa kertyy, nyttemmin jo, tässä lukee 94, mutta nyttemmin kertyy jo 100 miljoonaa tonnia jätettä. Se on 280 000 tonnia päivässä. Ja sille pitää joka päivä tehdä jotain. Jätehuollolla ei ole sitä
luksusta, että me voidaan miettiä, että olisikohan tuolla jätteessä joku virta tai joku fraktio, mistä me voitaisiin tehdä jotain. Se kaikki 280 000 tonnia pitää käsitellä paremmin tai huonommin joka päivä. Ja sille pitää jatkuvasti, että me pystytään parantamaan asiakkaan tuottavuutta. Löytää joka päivä parempia ja parempia, enemmän energiatehokkuutta lisääviä, enemmän materiaalitehokkuutta lisääviä tapoja käsitellä. Siitä miljoonasta tai 100 miljoonasta tonnista 25% kiertää tänä päivänä. 10% käytetään energiana. Loppu sijoitetaan. Teollisuudesta tulee 13% siitä jätevirrasta, rakentamisesta 25% ja kaivosteollisuudesta 50%. Ja sitten tuolla on viimeisenä yhdyskuntajätteet, 3% meidän jätteistä. 3% on ne meidän jätepussit. Ja se mahdollisuus, iso mahdollisuus ja se iso välttämättömyys löytää jotakin hyötykäyttöä, löytää järkeviä tapoja käsitellä tai hyödyntää, kierrättää materiaalia, löytyy teollisuusjätteistä, rakentamisen jätteistä, kaikista niistä mineraalijätteistä, mitä kaivosteollisuudessa syntyy. Tuo yhdyskuntajäte rupeaa olemaan kohta aika loppuun kaluttu. Mennään vielä eteenpäin. Tämä tosiaan järjestys on jätehuollolle hirveän tärkeä asia. Täällä kerrotaan siitä, että missä järjestyksessä erilaisia toimenpiteitä pitää materiaaleja kohdentaa. Ensinnäkin halutaan vähentää, sitten uudelleen käyttää, jos ei se onnistu, niin kierrättää, jos ei sekä onnistu, niin hyödyntää muuten, ja sitten vasta loppuvaiheessa loppukäsitellä. Tuo jätteen määrän vähentäminen, mikä on tuo hierarkian korkein taso, sehän on semmoinen, mikä ei nyt ihan suoranaisesti ole jäte- ja ympäristötoimialan bisnes, se on meidän kaikkien bisnes. Meidän jokaisen pitää katsoa, että kuinka paljon me tuotetaan jätettä, te olemme sitten yksityishenkilöinä kodissa tai töissä. Ja meidän pitää työpaikoilla miettiä sitä, että miten me tuotetaan sellaisia tuotteita, jotka kestää mahdollisimman kauan ennen kuin niistä tulee jätettä. Mutta sitten täällä alhaalla, uudelleenkäytössä, kierrätyksessä, hyödyntämisessä tapahtuu toimialalla hirveän paljon, hirveän hauskoja asioita tällä hetkellä. Se ei ole loppusijoitusta, se ei ole poltetaan jätteet pois, vaan siellä tapahtuu hirveän paljon hauskoja asioita. Mä annan yhden esimerkin tässä. Tämä tulee Ekokemiltä myöskin. Jepualla on Mirka-niminen hiomatuotteiden hiekkapaperin valmistaja. Kun tehdään hiekkapaperia tämmöisiä pyöreitä läppysiä, ja kun sitä tehdään neliskanttisesta rainnasta, niin se tarkoittaa, että tulee paljon hiekkapaperijätettä. Me ollaan nyt rakentamassa paraikaa Mirkalle pientä 10 megawatin voimalaa. Me on tehty sopimus niiden kanssa, me otetaan kaikki teidän jätteet vastaan. Vastataan siitä, että te saatte kaiken sen energiaa, mitä te tuotannossa tarvitsette, prosessihöyryn lämmitysenergia. Käytetään heidän jätteensä siihen niin pitkälle, kun ne riittää, ja sitten tuodaan muuta poltettavaa, kun ei riitä. Ja tämä sen takia, että aikaisemmin se kaikki hiekkapaperijäte meni kaatopaikalle, ja niiden ongelma oli se, että kaatopaikka tuli täys. Mitäs nyt tehdään? Siitä ei oikein paperikierrätyspaperia siitä hiekkapaperista tule, että sille ei nyt paljon muuta löytynyt kuin tuo polttaminen. Mutta sitten, siellä on se hiekka. Me tultaneen saamaan vielä tänä vuonna ratkaistuksia, että miten se hiekka saadaan takaisin sinne tuotantoon kierrätettyä. Ja se ei ole ihan semmoista Kalajoen rantahiekkaa, mitä voidaan käydä vain hakemassa. Tämä on aika paljon jalostetumpaa tavaraa. Ja jos me onnistutaan ratkaisemaan tämä tuhkaan jäävän hiekan kierrätys, niin silloin me pystytään merkittävästi tuottamaan lisäarvoa meidän asiakkaalle. Jätehuolto on monelle vielä välttämätön paha. Välttämätön se on, se me on kuultu tänään moneen kertaan. Ihan ehdottomasti välttämätön. Mutta paha se ei ole. Meidän pitää oppia se, että jätteessä on ihan hirveästi potentiaalia. Jätteen käsittely ei ole pelkästään hyvä omatunto.
jätteen käsittely on tuottavuutta. Se on materiaalitehokkuutta ja se on energiatehokkuutta. Sen lisäksi, että se on meidän tulevaisuuden kannalta välttämätöntä. Jätteessä on ihan oikeasti potentiaalia. Se on luonnonvara. Kiitoksia, että kuuntelitte.